lehdistötilaisuus KPA Hyvinkään tahto. Lopputulos 4-2, 2-5, 1-2 Kotari, 1-2 Tahkon voitto. Kolmostulokset 16-11 KPL:lle. Ja kärkilöiden 36-32 Tahkolle. Otetaan ensin ykköspalkitukki, pääsee pois. Tahkosta Petteri Alanen. Ensimmäinen jakso oli tasasta vääntämistä, joka sitten kääntyi KPL:lle, ja toinen oli tasasta jää ja kääntyi yhdessä vaiheessa sitten muutamalla lyönnillä teille. Mitäs kommentoit peliä tänään? No ihan varmaan sinänsä viihdyttävä pesäpallopeli oli, että aurinkopaisto ja juoksuja tuli ja hyviä ulkopelisuorituksia tuli tuota. Eka jakso kaveri tuli sieltä hyvää paikalta ja otti pari hyvää pinnaa siitä, niin ei pystytty siihen niinku vastaamaan sitten enää, kun saivat siihen yhteen vuoron kolme. Mutta sitten tokalla jaksolla taas, että kyllä mun mielestä meillä ilme parani, kun tultiin kopista ja sitten tuota, vähän se siinä edelleen ulkopelissä oli hyvä tatsi, mutta sitä pelissä junnas, mutta sitten tuota omaa kasvatti Mikke päätti halkaista kentää siitä, niin tuota. Sitten se aukesi ja sitten lyötiinkin palloa tuota hyvin yhtäkkiä, että siihen vuoroon taas sitten onnistuttiin tosi hyvin. Semmoinen summa on. Selvä, kiitoksia. Sitten Patrick Wallstein, mitäs sinä summaat peli? Tänään tuli 4 lyötyä ja se ei tietysti tyydytä vielä, kun ei voittu. No joo, se oli niin kuin sanoit, ettei se hirveästi tyydytä. Tappion kanssa tässä seistää. Että ihan hyvä eka jakso, sitten tiedä mitä tuossa toisella jaksolla oikein meille niin tapahtui, että kopista kun tultiin, niin ihan hirveän määrä. Niin itse hölmöillään asioita tuolla kentällä ja ollaan huonoja kaarella ja näin päin pois. Kyllä ihan itse sössittiin tuo toka jakso. Ja en sitten tosiaan tiedä, oliko sitten kommunikaatiovirhe, menin keskeltä takaisin lyönti läpi vai mikä homma, mutta kyllä en tahko sit. Rumotti sen jälkeen niin kuin menee ja sai päätä auki, ei pystytty sitten vastaamaan. Näinhän se oli. Näytkö se tulkopelkin vähän kuin murenemaan loppuun vai? No kyllä se voisi näinkin varmaan sanoa. Selvä, lehdistö. Kysyttävä ykköspalkitulta. Mites Petteri, laski Lukkarin pelistä sulle 6 paloa tänään. Minkälainen matsi tämä oli niin omalla mittapuulla tähän kautta? Ihan passeli. Mä tiedän ehkä paras tähän kauteen tuota, että mä oon tykännyt kyllä pelata koulupassa sitä vierasmetsejä. Että tuntuu, että täällä kyllä syttyy silleen pelaamaan. Niin. Hyvä, että pystyt joukkueet vähän ottaa ton verran. Mikä täällä sytyttää? On se nähty ennen? Tai en mä tiedä, mutta kyllä se nyt toissavuotinen. Meillä oli hieno se syksy silloin täällä ja pelattiin. Täällä oli hienoja pelejä hyvältä tunnelmalta ja siitä varmaan jäänyt. Niin on täällä aina niin kuin hyvä meininki. Katsomusta tulee vähän aina kuittia ja kuitenkin silleen paikallispeli vastustaja. Että on tosi paljon niin kuin tuttuja kavereita ja vanhoja pelikavereita ja kaikkia niin kuin molemmilla puolilla toisilleen. Niin se on aina niin kuin semmoista tiettyä sytykettä luo. Ei halua ainakaan niin kuin hävitä täällä. Pate, Sotkamosta tuli jo voittokin, mutta onko jonkunlainen apina selässä myös Kotaneessa? Hyvä kysymys. En osaa kyllä valitettavasti vastata. Sulla ei ole henkkohti yhtään lyötyä Kotaneessa tällä kaudella. Joo, mulla on ihan järkyttävä kori. Enkä tiedä lähteekö ikinä pois. Kiitos. Yes. Ja kiitos, olkaa hyvä. Otetaan pelin johtajan pitkä. Et puuttuu päätuomari, mutta ei ole ongelmia tuolla kirjoitusten kanssa, että saa pöytäkirjat tehtyä. Edetään nyt ilman häntä. No niin, pelinjohtajat, Jarkko Pokela ja Petri Tuula. Jarkko alussa näytti, että pitäisi nyt 100 pisteitä tullakaan, mutta sitten kaikki kääntyi yhtäkkiä kolmannessa vuorossa toisella jaksolla. Mitä siinä oikein tapahtuu? No joo. Sieltä läpi lyötiin.
No sit sitä on niinku aina vaikea nähdä, kun ei tossa auringossa. En mä nähnyt niinku, että mä katson, että miehiä alkoi juoksee ympärissä. Siitä on vaikea sanoa mitään, mutta isosti tuossa, että no niin, en mä tiedä, näyttikö se nyt sitten ihan niinkään, että ei mennyt pisteitä tästä tuota. Kyllähän me aika lailla junnattiin tuossa pitkään mukana ja oltiin jo kolmannen lopussa, niin 1-1 tilanteessa itse sisällä, niin en tiedä, onko siinä nyt ainakaan vielä mulla ollut ikään semmoinen olo, että ei tästä ikinä voi voittaa. Että mun mielestä me junnattiin, niin kuin tiedettiin, että naapurit täällä sisällä tekee tietyn määrän tilanteita ja nuo kyllä lyöjäjokerit jossain kohtaa onnistuu, että se pitää vaan sietää. Ja tietyissä kohdissa saatiin vähän sopivasti rikki ja tietyissä kohdissa vähän naapuri sitten vähän sähällä siinä itse sisällä ja tuli vähän lyhyitä vuoroja ja tuntui, että koko ajan vähän niin kuin päästiin enemmän ja enemmän siihen sisään ja viime onneksi sitten siitä aukesi ja sitten se tuntui, että se vähän rentoutti meidän sitä sisäpeliä, että näki, että vähän siellä meillä on ollut vaikeaa tuossa sisäpelissä, niin alkoi niin kuin useammalla miehellä tulla komeita lyöntiä ja sitähän kautta siellä tuli mahtavia osumia. Näin oli. Miten ulkopeli tänne? No kyllä se kautta on hyvä, että sitten niin maailmanluokan pomppu ja kaverilta siihen Mike kuvioon ja vähän niin kuin sitä siinä spekuloitiin eilen, mutta ei, nyt, ei tota ei kyllä odotettu. Toinen vähän jäi harmittaa, ehkä olisi voinut saada takapallon siitä toisesta, niin se olisi vähän niin kuin kuivunut se hyökkäys siihen, mutta maailmanluokan niin kuin kotiutuksia siinä ei kahta sanaa ja niin kuin hyville lyöneille, mutta muuten mun mielestä pärjättiin aika hyvin, että aikuista tehtiin pallot ja mun mielestä pysyttiin juonessa ja se riitti tänään. Näin oli. Sitten Petri. En mä sano mitään kotoreista, varmaan täällä joku kysyy siitä. Kysy muuten vaan, että mitäs itse näet pelin tänään. Tilastoja on varsin tasainen, ainoastaan 3 tilanteita selvästi KPL. No näissä on vähän tämmöinen samanlainen kai ollut näissä tän kevään peleissä. Nytkin varmaan se 5-6 vuoroa, niin aika hyvin oltiin kyllä pelin päällä koko ajan. Sitten tietysti siihen tuli joku ihmeellinen, yksi se toinen meidän sisävuoro oli niin lyhkäinen, että se jäi jotenkin sitten. Sitten vaikka taattiin olla ulko ja sitten kolmanneskaan ei saatu sitten juoksua, että muista, että saatiinko se tilanne, että nyt joka vuosi kun tilanne saatiin, että kummankin. Niin kyllähän se on niinku murheellista oli tuo loppu sitten kyllä kumminkin, että ne oli niinku ne periaatteessa läpinöin tuli estettävissä molemmat, ne oli virheitä sitten. Ja sitten taas, jos junnat ollaan sisällä, niin sitten se yksittäinen ulkopeli virhe, niin se on aika kauas. Että meidän pitää ammuta viestittua ja että niitä tietty määrä virheitä tulee sisällä palottomia tilanteita ja yksi, kaksi paitaakin huonoa. Että se sille, että niitä, siinä on ehkä se suuri probleemi. No mitäs sitten ihan tuolla olisi pari yksityiskohtaa kahdesta pelaajasta. Hän käykin tuolla aivan loistavasti, ne kentälle hyvin ja muuta. Tänään 2 kertaa kahdella irti. Liittyykö tämä merkki vai siihen hänen etenemishalukkuuteensa tai liikaa halukkuun? Niin oliko toinen oli 300 ja 300 oli 2. Ei se hirveästi merkkiin liittynyt. No, se riittää tässä vaiheessa. Sitten meidän joukkueen kapteeni tuskalle ja vähän tuon lyönnin kanssa. Sitten hänellähän sattui, tietysti kaikkein ei ole tullut hänestä, mutta tämä lyöntivuoro, missä tuli 3 palloa kerralla, niin Värkkökin vissiin viittasi tuossa. Niin Matti taitaa etsiä vielä itseään, noin vanha mies lämpenee vähitellen. Niin kelit on lämpöiset jo. No ehkä ne onnistuvat tuossa kotituspaikassa. Varmaan kaikki pelaajat käy joskus silleen, että ei onnistu. Ehdottomasti näin. Sitten lehdistö. Niin se sanoit, että sieltä kysy kotareista. Niin, no, kysyn sen niin päin, että ylipäätään kun mennään koko ajan kotareihin, niin mitä sä ajattelet, onko teidän peli 2 jakosta tai? Ei, se oikeastaan se, että nämä menee samaan kaavaan, että nämä vastustaja ei saa tilanteita, mutta sitten myös hän löytyy juoksua, niin sitten se menee koko ajan. Tehdään nyt taas vieläkään tämä isossa kuvassa, että AK on kuitenkin lyönti porukka ja 11 tilannetta, niin meillä ei niinku mitään ole niinku semmoista rakenteellista vikaa pelissä, mutta kun nyt tuo kiertää nuo kotarit koko ajan, että niinku, se sitten syö enemmän vähän niin henkistä puolta, että aina kivempi olisi voittaa kuin hävitä. Niin. Ollaan vaihdettu pareja ja suunniteltu, mutta sitä ei ole ikinä tietoa, että sisältä vai luotonta, niin
pitki kolmannen parin saatiin kahteen yhteen ja sitten kaksi viimeistä jäi varustuksi. Että paikkoja siinä on molemmilla saman verran rotaatioksi. Pärkkö kehu maailmanluokan pomppuja koplalta. Mitä muita huomioit kotijoukkueesta tänään? Kyllähän se ulkopeli on hyvää ja kyllä sinänsä niin tiedettiin, että jos tuolla syvyyksillä aletaan niin pelaa, että sitten on pakko vaan etsiä niin sitä linjaa edestä lentoja ja siihen niin hyökätään. Siihen niin vappaat ja niin saumakovat, niin jos se hitailla merkillä tulee, niin se tietää, miten siinä käy joka kerta. Niin kova ulkopeliryhmä, siinä on paljon hyvää.